Jaha, terve vaan. Mersu on pihassa. Ja tuttu mies. No niin, Harri. Harri on taas reissyltään tullut, mutta mitä se toi mulle? On vähän semmoista raskaamman sarjan tavaraa. Raskaampaa kirjepostia. Niin. Niin. Näin on. Lähdetään kurkistelemaan. Niin katellaanpas mistä. Mersujakso vettä niin. Tänne. Hieno mersu on muuten nyt halaavalla sua. Niin, kyllä. Tämmönen kesäaato. S400. Niin. Vähän melkein yhtä hieno kuin tämä minun. No melkein, kyllä. On se nätti kyllä. Niin tuota. Voi että. Kyllä passo on hoppia käyvä kulkemässä tuolla, niin pyörähtee tuota, vaikka etelämaalla vai pohjoisessa. Niin, katsotaan nyt. Niin, minnekä päin sitä. Niin, tämän länteen tuonne päin. Niin, kyllä. Joo, mutta semmonen on tuota nyt, niin. Kyllä hommat tuo kesäaatu, se on tosiaan niin S400 ja tuota V8 diiseli. Joo, hyvin se rumpsuttaa tuossa kävyn, niin se on. Joo. Vai kasissa, niin se on se oma soundinsa. Siinä on se oma soundinsa, niin tuota. Mm. Kyllä se jaksaa kärin vettä, että tuota. 560 newtonia ja 250 tuota hevosta suurin piirtein, jos siinä kaikki on tallella vielä. Et mä varmaan hirveästi kuluta. Ei, se 6,5 litraa. Joo, tuota, no on niin. Se perhana tehoseksi. Kyllä. Se on tietysti, eihän se mennä tyhjä käynnillä näitä. No niinhän se männöö. Se on niin kuin sanotaan 80, niin ei se ole kuin tuota vähän reilu 1000 kierrosta, kun männöö tuolla tiellä. Niin. Ja ilma-alustalla se on, mutta siinä nyt vähän on sitä sijätöhommua tuossa ilma-alustassa, että siihen on uusi kompura tilattu, niin tuota, katsotaan, jospa se saisi vaateriin se, että sittenhän se pystyy testerillä sijätämään se oikein halutun korkealle. Taisi pikkusen laskee tuo, kun moottorin sammutit, niin laskee tuo, vai näyttää? No entä, saattaa olla, että näyttää, on semmoisessa kohti. Niin joo. Ja sitten on katsoen, niin, ne yllätykset on tuolla. Niin. Niin. Kato. Tää kurkistetaan. We see about this. Nyt tää näkyy tälleen. Aika tyhjälle kuulostaa. Niin, tyhjetään. Ilmo on tuossa haun. Menee niinku ilmo, eikä oo kun kahtoon. Niin. Niin. Aika hurjalla se tuntuu. Että niin. Sille alkaa niinku maksimi paino olla. Kyllä, kyllä, kun se on katon jarruton kärsi, niin kuin 7,5 kiloa niin. Kokonaispaino tuossa. Että ei siinä jää kato kärrin painon 400. Alkaa jo tuon harja alla jo liikoo ylipaino. Niin, melkein. Otetaan ne eistä ja ruvetaan niin tempomaan. Viiottiin painoja keuhkoon. Joo. Niin tosiaankin niin on helppo nostaa sitten. Tossahan tosiaankin monet kommentoi, että laitan viiatti etupainot. No nyt minä löysin tuota netistä, niin harvakselta on viietin alkuperäisiä etupainoja myynnissä. Nyt se löytyi. Joo. Sille joku aika sitten. Kyllä. Tuoltahan Etelä-Suomesta löytyi. Niin harrillis että käypäs hakemassa, kun ajelit siellä päin. Niin. Siinä ne nyt oli. Siinä ne löytyi. Niin tuota. Eihän siinä. Ruvetaan nostelemaan suohon. Käypkö ne vii? Kyllä ne pitäis saman väriset ainakin, jos ei muuka. Niin. Värillä väliä. Ei, puhan arusten. Katsotaan, käypkö ne. Nämä ne on aikamoiset juntturat. Estä. Minä tältä yritän tämän turistit nostoa. Ne melekaset juntturat on. Annaks? Joo, kyllä se perheenä käy. Se on krusifiksin tempas. Niin. Kyllä ne siihen käy. Ne on niinku tehty siihen. Joo. Ne piti olla samanlaatuiset. Näköjään on. Jos saadaan tämä juoksutettua. Viietillä pyörä pitää. Joo. Pikkusen kevyt keula on tuossa. Mä kävin pitkansa. Lepukka. Tähän tuolta nyt.
Varmaan joutuu kierretangolla vetämään nämä yhteen. Niinkö heppäilet tätä? Mutta saattaa ehkä joutua. Sitä on kyllä. Kaksi männöviä. Lennä. Ei, mä pitäisikö mä teen kahta ihan kolmatta. Männö. Eiköhän se minusta tuntuu, että ruppee tosiaan niin etuinen pysymään ties. Niin kun sullahan aina riimuttiin vielä tuota. Niin on. Ketjut eteen siihen. Peräiset, niin ei tarvitse kikkailla. Ei tarvitse kikkailla, ne jääpi siihen. Ihan. Siinäpä se on väliin vielä kokki. Niin. Tai siirretään tuota. Näette varpat ja. Noin. Tappatko tapin? Tapi, otatko miettiä? Joo. Joo. Kiitos tavua. Kyllä se vielä yksi. Saat vielä yksi. Leitä sormi. Nää, vielä kyllä nousta. Tappeeksi käpi. Mitäs sen kaiken järjen mukaan se kuoli? Onko vähän erilainen tuo? Tehtillä. Tapin kohdalla erilainen. Siinä on. Onko siellä joku siellä? Sillä on semmonen. Tota. Huono ruppee huokailta. Sillä on semmonen. Pykälä on tuolla. Sitten varmaan vielä kättet pois. Se on tämä. Se pitää ujuttua muuten. Joo. Varmaan näin. Juoksoako vai pitääkö? Ei tule yli. Aika lähellä. Ei se hetkinen. Pitäkö rautakaan? Muin vastakkain. Mennäänkö se silleen, että se sopii? Kyllä se tuo sopii. Eikö se ole ajateltu sinne? Yksi. Montako siinä on? Eikö niin yksi on vielä? Hei. Ai jaa. Hei on. Eihän ne nyt erilainen ole sitten. Ei, se on vaan. Kato se nyt asettuu sekin kun työnnettiin. Näin ja siihen laittaa, eikö se voi yksi vielä? Vähän vielä tiivis. Melko tiivis tunnelma on. Melko lämmin tekin. Joo. Avot. Nyt. Aika korre. Joo, nyt ne olisi nyt on punnerrettu sinne. Huonolle lämmin. Niin. Niin on. Näin kun teillä ottaa Egyptiltä kuljetuksen, niin myös asennuskaupan. Asennuspalvelu sitten, niin kaupan pie. Niin. Joo. Ei ihan aina. Nyt on. Niin. Ei ihan. Tähän niin. Painoon asti, mutta. Niin. Joo, kyllähän se muutti näkyy. Nyt on korskeen näköinen. On. Avot, kyllä on muuten. Näitä aika harvakselta on näitä, minä kyselin monelta, niin näitä alkuperäisiä painoja niin on myynnissä. Nyt joo. Se sattui sitten. Sillä on sillä kaverilla siellä, niin tota, sillä on, näkyy olevan siellä Ussemon Reaktor-merkin niin tuota painoja. Joo, niin sillä on myynnissä. Niin, sillä on myynnissä varmaan jossain torissa tai muualla, mutta tuota, se näkyy lavoilla olevan. Niin tuota. Mistä nettikonnasta, kohan minä tämän taisin pongata nämä? Joo. En muista kaverin nimeä, mutta tuota, siellä on paljon, niin tuota, ihan näkyy merkkikohtaisia olevia painoja tarinoita. Se on jostain varmaan, onko sitten purkana raktoria vai mistä tein? Vaikka itsellä ei, ollut raktoria? En tiedä, itsellä ollut. Oliko se muotila? Ei ollut muotila, kyllä se oli ihan niin tuota, mua seuvulla, mutta ei ollut. No eipä siinäpä ne on. Siinä ne nyt olisi. Ja tuota, jospa se nyt rupeaa viijattiin, niin
Se tahtoo tuolla ylämäkki, kun vettää tuolla kärillä, niin hyppii etuset ilmas. Joo. Nyt jospa se nyt se vähän vähän. Hyötyä tuota niistä ketjuista on sitten. Ei se oo, kun se ei kuitenkaan niin paljon painoa tuo sitten no pienet ketjut siihen. Niin, mennään vähän ohjattavuus sitten, että no. Tuota, ensin jarrulla saapa sitä käännettyä. Niin. Näin sitten tommonen vanha raktori, mutta kyllähän se säästää raktoria, kun ei tarvitse rullata. Kyllä, ehdottomasti näin. Niin, niin on. Vaikka mietit tietysti sitä, että tuota tullaanko liikkoa painoa sitten keulalla. Niin. Mutta kyllähän sen pitäisi olla mitoitettu sille, nämähän alkuperäiset painot sen. Joo. Näillä painoilla se on joskus saattanut lähteä tuolta tehtaallekin niin. Sitten. Niin. Ei sitä tiedä, vaikka ne on tässä raktorissa ollut. Niin, jos niin. Kohtalo kierrätti niin. Takaisin. Kohtalo takaisin, niin vähän niin kuin se Rimerannissa. Niin. Mm. Samannäköinen runko ja nämä, niin kyllä ne on ihan alkuperäiset. Eikä tarvitse tässä torin painoja, niin se on hirmu kikkailu, kun ne ei käy tuohon, kun ne on joo, merkkikot. Se on eri, niin, ja sehän on, tuota, eikö se ole 20 vai 25? Niin. Niin, tuo on niin kuin 40 tuon niin. Limppusa. Eli siinä on niin kuin 400 kiloa. 400 kiloa. Joo. Vietistä tuon traktorin näkö. Niin. Kyllähän se on aika korrea mehtäyhdistelmä. Näin. Voit sanoa. Mutta Kesla on ollut tyytyväinen. On, pitää. Saat sinä kokeilla sitä, jos haluttaisiin. No mä voitais sitten, kun tuota rupeaa olemaan se aika tuossa, niin vaikka talven mittaan, jos minä... Eihän mitään, käyt, niin. Käyt pyörähän tässä. Niin, niin. Ja mehän voitais katsoa, niin tuota, vaikka ajatella sitten, jos se kiinnostaa tuo Mersunkoon ajon. Niin, tuota, niin. Niin, se on vaihtokaappa. Leima, niin, vaihtokaappa. Niin. Saa leiman tuohon, niin tuota, sitten sen jälkeen, jos vaan vähän nousemaan ylös ja muuten niin pikkuviat kuntoon. Niin, miltä tuntuu niin. Tuommoinen määrä? Sitten. Onko yhtä hyvä kuin tämä minun tämä? Eihän se niin hyvä. Eihän se nyt ole, mutta jos tosi lähellä. Lähelle sitä. Niin. Mutta tota, pikku juttu vielä, niin tota, sanotaan näin, että aina pitää jotain muuta olla tässä, niin tota, kun käy tällä nurkalla. Ja tota, työhän olta kovia niin tuon koneenmänin kanssa niin tota, tekemään niitä musiikkijuttuja, eikö näin? No kyllähän sitä on, koitettiin räpeiltä niin, tuota keväällä. Kyllä. Pitäis nyt taas kun tullaan aikoon, niin tuota, musiisoo. Kyllä. Ja onko teillä laulumiestä sitten, että Simo rupeaa sitten laulumieheksi? Kyllä mä Simo on kovasti houkuteltu, no mutta niin. Ei ole vielä suostunut, mutta silloin, eihän sitä niin, tiedä. Tota, siellä on tämmönen viiatti miehelle tämmönen. Lainaan nyt. Omaaks en raski antaa tuota, mutta... Viet akkirvain laulu. Niin. Joo. Siinä on niin tota... Ai niin kuin teillä on ollut aikoinaan viet. Kyllä. 70-90 oli kaksi kappaletta jossain vaiheessa. Joo, niin, oot niinku... Niin. Aikoinaan isä tiedät ja... Tiedät noista tuota, viiatteista. No jotain vähän se. Tai kopioja tämä. Otetaan vaikka kopiot ja tuota... Siellä joo. On hyviä lauluja tosiaan, niin viiatti isännille. Katsotaanpas minkälaisia tässä. Urkistahan niin tuota... Mulla on iän vähän painuksissa, mutta tota, minä kuuntelen, kun sinä laulat. Niin. Savonmu, juna. Niin, siellä on kato, vahva raktori on siellä, kato. Kaksi tiellä puukuormaa kuljetti ja tukkijätkät siellä sitä mäessä katseli. Rantakoivun. Tuonne kun kellot eteenpäin, niin sillä oli ainakin jossain, oli kansattelut, oliko viimeisillä sivuilla, oli sillä ihan viiattilaaluja sitten. Niin. Isänä, siellä on muuten vanha työväline vielä muusta. Joo. Tuossa on tuota, työvälineen tarra on vielä tuossa viiti. On ihan, onneksi on entinen omistaja on sijastanut, kun on muualana. No niin, on. Kyllä ei ole pialle muualana. Ei teidän ennen ole olemassa. Ei sitä ennen ole, mutta tuota, se oli sitä työvälineen aikaa, kato 80-luvun puolivälissä. Ennen vanhan, siellä on, kato isänä ilo. Ennen vanhan näillä mailla oltiin vielä paljon vailla nelivetotraktoria tunnettu, ei. Tanssittu ei pitkin yötä, illoin riitti kyntö työtä, ilon tystin isänältä heikot koneet vei. Niin, joo. Semmosia. Ja tota, mitä siellä, siellä on monta fiatti, kappaletta. Yliveto traktori, neliveto fiatti. Niin, joo. Kyllä. Mä pitää minä kopia luulen, ja että mä tuota, niin, laulella. Jospa sitä jotain illoa olisi, niin tota, teille konemänin kanssa sitten. Niin tota, kiitoksia. Pitää vielä kopia ja minä niin. Pitämään sillä tavalla, että en hävittele, että tämä tullut hirveä vahinko, jos minä hävitän tämän sinulle. Niin no, tuota, saat sitten takaisin, kun käyt seuraavaan. Niin, niitä ne on sillä Italian matkalaisella laulelle. Joo. Pysyy Suomen mua mielessä. Niin se oli. Kävittekö työ silloin niin Italiassa? Ei, minä en. Minä olin kato silloin vielä tämän mittainen. Joo. Niin kun me oltiin silloin siihen aikaan tämän niin mittaisen. Niin pieniä poikia. Niin. Niitä on kuullut haastavat, että aika lyhyviä oltu. Niin, en itse hirveästi niin, muista. Kyllä, ei kyllä. Ei me pitkiä olla vieläkään. Niin. Sinä olet vähän pitempi kuin minä kyllä. Niin. Mutta sillä lailla niin toivottavasti siitä on jotain illoa. Joo.
Kiitoksia. Pääsettä musiisoimaan. Kopioi ja laulellaan sitten, kun tullaan aika. Niin. Tämä on kannattaisi tallessa tosiaankin, onko muuta Fiat-materiaalia semmoista? On, sitä on. Joo, ne kannattaa melkein pitää tallessa. Kyllä, kyllä. On Fiat-tia sillä, että taitaa haalarista lähtien. Joo, no semmoisia kannattaa pitää tallessa. Niin. Vähän niin kuin nuo taavetti. No itselläkin jotta on taavetti juttuja, mutta ei nyt sillä tavalla paljon. Kyllä. Mutta hei, silloin minä kuuntelin, että sieltä ilmeisesti vielä talosta kahvit saisi. Niin. Joo, kyllä nyt lähdetään ryyppeämään. Näin, kahvit ryyppeämään. Kahvit, niin ei muuta kuin kahvit. Ei kahvit, joo, ei mitään. Joo, kyllä. Hei vaan. No niin, hei.